Iskä, oota. Hop hop, että ehditään perille. Kasvattaa luonnetta, kun pysytään aikataulussa. Nyt on miesten yhteinen joulu. Annappa säkki iskälle. Taitaa olla kylmä. Hei, tietysti. Tuosta vähän lämpikettä. Jätetään nyt tällä kertaa väliin. No, mikä on? Ai joo. Vedit muuten hyvin ton esityksen. Ei olis sustakaan uskonut. Tosta vähän laivon palkkaa. Anna olla. En mä nyt ole. Nyt fiitti, aikuinen mies. Ethän sä enää oeksas tossun alla. Äijää. Tosi hienoa, että jaksat kiertää isäs kanssa näin jouluna, kaikesta huolimatta. Joo. Ethän sä isä juo enää yhtään enempää. Enhän mä nyt muuten vähän vaan lämmitetty kylmä. Kuulostat ihan äidiltäs. No, sori. En mä nyt tarkoittanut sitä sillä. Vähän nyt joulumietä. Kyllä tästä vielä hauskaa tulee. Kato miten hieno tää on. Näyttäkää mullekin, mitä teillä siinä on. Sillä lailla. Saatanan kiimajänis, minkä teit. Olisit pysy kimpassa oman naisesi kanssa, eikä polkis koko kylän ämmiä. Jos sä tulet 100 metriä lähemmäs tätä pihaa, niin mä tapan sut omin käsi. Kuulikko? Vitun pukki!
No itsellä seisoo vasta poloinen. No mene sinä nyt. Sä oot taas pilannut kaiken. Sä lupasit olla juomatta. Äiti arvasti, että tästä tulee yhtään mitään, kun sä olet tommonen luuseri. Älä poika ala! Luulet sä tämä muuten joisin, ellei sun äitis olisi niin rasittava ja voikkuileva laama? Vitun isä. Jussi! Tuu takas. Mihin sä meet? Korvatunturille. Sä voit tehdä näin. Mennään yhdessä kotiin. Mene yksin, se kasvattaa luonnetta.